Terve. Pitkästä aikaa taas motohyttiin pääsin. Jos tää tästä pikkuhiljaa alkaisi taas tää puukaato luonaamaan. Ollut vähän hiljaisempaa nyt tässä. Tässä muutama kuukausi, että mä olin nyt vähän... Tai no, olisiko siinä ollut kuukauden nyt, mitä kävi raivaamassa. Pääsi taas sorvi ääreen niin sanotusti. Tuulee niin saatanasti, ettei paljon tarvi tiltinappulaa painella. Katsotaan nyt mihin tää lähtee. Tämä vuosi tästä menemään, että onko kuinka paljon hiljaisempaa vai saako tehdä vanhaa malliin. Aika näyttää. Ja. Joo, niin kuin mä siinä yhdessä videossa sanoinkin, niin mut kaapattiin tuo YouTube-tili ja näin tarvii tehdä nyt kaikki uusiksi. Kuvalaatu nyt kärsi kyllä aika paljon, kun nikkoit jonkiin tuolta pitki nettiä ja kaikki paikkoi, mistä mä niin vaan löysinkin takaisin niitä videoita. Vähän laitto vituttamaan. Minkä sillä sit voi? Tiedä mikä saatana nigerialainen hinttari sit silläkin tilillä yhtään mitään tehnyt, mutta... En tiedä. Täällä olisi risukeruukin täällä, tai tarvitsisi risukkuun kasaan, mutta tää on niin saatu keli pehmeä. Ei edes kannat yrittää. Mä ajoin ajokoneella täällä viikon verran ja on kyllä aika talkoot nämäkin, mutta joo, tosiaan vähän tuulla tuivertaa. Ei tarvi miettiä mihin suuntaan puita kaatelee. Tuossa oli juttu jossain tai yhdessä palstasta näitä koneitten, että nämä automatisoitus, että ei tarvitse tai missä vaiheessa tulee, että ei tarvi enää ihmisen täällä mennä meuhtoon täällä metikössä. Kyllä mä veikkaan, että se on aika pitkällä vielä se
se systeemi, että täällä kone yksinäs näittenkin, se on aika... Tällä tekniikalla niin varmaan tasaisilla alustoilla varmaan hyvin me toimisikin, mutta täällä on niin monta muuttujaa, että ei se, en kyllä usko, että se vielä ihan tätä päivää on. Joo, varmaan jostain tulee tässä nyt varmaan vähän väliin tehtyä myös ajokonevideoita. Toi Tuomas meni perkele ja lähti ajaa jotain saatana keskorekkaa. Pitäis sit vissiin vähän silloin tällä tulla ajaa ajokonetta kanssa. Varmaan niitäkin videoita on sit jossain vaiheessa tulos. Siitä tuli kyllä raakki. No, saa mittaamista ja muutama euro enemmän. Sellaista. Ei nyt oikein tällainen 4 aikaa aamusta, niin ei oikein tätä juttua nyt vielä. Tää ei oo mitään, me ei jaksa höpöttää mitään vielä. Silmät sen verran sikkurallas vielä. Sellainen. Mutta parempaa tätä vuotta ja niin päin pois.